Pesis on muotoutunut nykyiseksi vauhtipeliksi, jonka harrastajamäärät kasvavat jatkuvasti. Pesäpallo on monipuolinen, kaikille sopiva kesäinen harrastus- ja liikuntamuoto, josta löytyy kaikille tehtäviä tuomarina, toimitsijana, ohjaajana, pelaajana ja niin edelleen. Tässä videossa esitämme pesäpallon tekniikan ja taktiikan perussuoritukset, joita voit harjoitella vaikkapa kaverittesi kanssa. Pesäpallo-ottelussa lukkarin toiminta on eräs keskeisimmistä vastustajan sisäpeliä vaikeutettaessa. Hyvän lukkarin ominaisuuksiin kuuluvat tekninen taitavuus ja taktinen oivalluskyky yhdistyneenä hyvään fyysiseen suorituskykyyn. Lukkarin alkuasento on tasapainoinen, valmiina heittosuorituksiin. Pallo lepää sormien varassa. Syöttöliike tapahtuu räpyläkäden alta. Jalat joustavat ja myötäilevät suoritusta. Syöttöliikkeen jälkeen tapahtuu aina väistöliike, jotta lyöjä voi lyödä haluamaansa suuntaan. Tolppasyöttö on tavallista syöttöä korkeampi. Syöttöliike ja jalkojen myötäily on voimakkaampi kuin tavallisessa syötössä. Tolppasyötöön lukkari vaikeuttaa sisäpelaajien lyöntitoimintaa. Pidätetyssä syötössä syöttöliikettä jarrutetaan vähän ennen pallon irtoamista kädestä. Pallon jarruttamisessa voi käyttää etusormea ja peukaloa. Syötöstä tulee matala liikkeen voimakkuudesta huolimatta. Hyvän lukkarin pitää olla alati valmiina heittosuorituksiin. Kärkkyjen kurissapito ja vastustajan merkin selvittäminen ovat lukkarin syöttö- ja heittotoiminnan perusteita. Lukkarin toimintaan ulkopelissä kuuluvat myös lähinäpäysten hakeminen ja heitot pesille. Lukkari, joka pystyy hakemaan näpäyksiä hyvin, auttaa muita etukentän pelaajia pelisuorituksellaan. Oikea heitto- ja kiinniottotekniikka ovat pesäpallon ulkopelisuoritusten perusedellytyksiä. Näyttävyytensä lisäksi oikeiden suoritusten opettelu luo mahdollisuudet turvalliselle lajin harrastamiselle. Heittosuorituksessa pallo on heittokädessä etu- ja keskisormen varassa. Peukalo ja nimetön tukevat sivulta. Heittoliike on rento, läheltä päätä tapahtuva suoritus. Koko vartalo osallistuu heittoliikkeeseen. Voima saadaan jaloista sekä selän ja hartian lihaksistosta. Räpyläkänen puoleinen jalka on edessä heittoliikkeen aikana. Kiinniottotilanteissa vartalo on mahdollisuuksien mukaan aina takana varmistamassa. Kiinnioton jälkeen heitto tapahtuu välittömästi pelitilanteen edellyttämällä tavalla. Maata pitkin tulevien pallojen kiinniotossa liikutaan palloa vastaan. Kiinniotossa voi käyttää erilaisia tyylejä. Kauhaisua käytetään nopeissa pelitilanteissa. Kiinniotto on nopeampi kuin varmistava kiinniotto. Heitto tapahtuu suoraan kiinnioton jatkeena.
Taittoheitossa kiinniottaja liikkuu siten, että hän on välittömästi heittoasennossa. Pesävahdilta vaaditaan erityisen hyvää kiinniottotekniikkaa. Pesävahti joutuu ottamaan kiinni vaikeitakin heittoja. Kurottumalla pesävahti saa etuja juoksijaan nähden. On muistettava, että kurotus tapahtuu vasta sitten, kun varmasti tietää, mihin kohtaan pallo tulee. Eri pelipaikoilla ovat suoritukset hieman erilaisia kiinnioton ja heiton suhteen. Takakentällä tarvitaan nopeita liikkujia ja hyviä heittäjiä. Polttolinjan ja etukentän pelaajilta vaaditaan puolestaan ketteryyttä ja kykyä heittää nopeasti vaikeistakin asennoista. Hyvän ulkopelin edellytyksenä ovat liikkuvuus, varmuus ja ennakointi. Pesäpallossa sisäpeli muodostuu monesta osatekijästä. Pelaajalta vaaditaan monipuolista lyöntitaitoa, ketteryyttä, nopeutta ja ennen kaikkea oivallusta pelin alati vaihtuvissa tilanteissa. Lyöntipelin eri suoritusten tekniikkaan kannattaa erityisesti nuorena käyttää aikaa. Ote mailasta on kaikissa lyönneissä rento, niin myös itse lyöntien suoritus. Lähtöasento on tasapainoinen, polvet joustavasti koukussa, jolloin valmius lyöntisuoritukseen on olemassa. Peruslyönnissä vauhti otetaan lyöntisuunnan mukaan. Vauhti tapahtuu ristiaskelin. Lyöntiliike lähtee vartalon kiertoliikkeestä. Lyöntiliike on voimakas, hartiatasossa tapahtuva yhtäjaksoinen liike. Kädet ojentuvat osumahetkellä. Lyöntiliikettä seuraa saattovaihe. Näpäyslyönnit ovat pesäpallon vaihtolyöntejä. Perusnäpäyksiä ovat pysty- ja vaakamailla näpäykset. Näistä on olemassa erilaisia muunnoksia, joita taitojen kehittyessä eri pelitilanteissa voi käyttää hyväksi. Pystymailla näpäyksessä vauhti otetaan normaalin lyönnin tavoin, mutta pidemmälle, syötön alle. Pallon annetaan pudota mailaan, käsillä kevyt työntö eteenpäin. Vauhti tapahtuu myös vaakamailla näpäyksessä lähelle syöttöä. Käsillä tapahtuu kevyt työntö haluttuun suuntaan. Kierren näpäykset ovat pääasiassa vaihtotilanteissa käytettäviä tehokkaita lyöntejä. Kierre syntyy mailan terävästä liikkeestä pallon sivuun. Näpäysten teho perustuu pitkälti myös yllättävyyteen. Lyönti suoritetaan alhaalta, mutta kuitenkin lähes hartiatasossa. Huomaa jalkojen merkitys. Mitä parempi tekninen valmius pelaajalla on, sitä enemmän hänellä on mahdollisuuksia yllätyssuorituksiin. Varsilyönnissä pallo osuu lähelle käsiotetta. Vauhti otetaan peruslyönnin tavoin. Lyöntiliike on myös samanlainen kuin peruslyönnissä. Varsilyönnin yllättävyys perustuu siihen, että pallo lentää lyöntiliikkeen voimakkuudesta huolimatta hyvin vähän. Pomppolyönti suunnataan viistosti pallon päälle.
Lähtöasento kuten peruslyönnissä. Vauhti on lyhyempi. Itse lyöntiliike tapahtuu mahdollisimman korkealta. Kädet ja vartalo suunnataan lyöntiliikkeen suuntaan. Pallon ja mailan liikeradat ovat mahdollisimman pitkään yhtenevät. Koppilyönti on yleensä takakentälle suunnattu koholyönti. Koppilyönnin vauhti on kuten peruslyönnissä. Lyöntiliike suoritetaan yläviistoon. Hyvän pesäpalloilijan tunnusmerkkeihin kuuluu myös nopeus. Pelkkä nopeus ei kuitenkaan riitä. Kärkkyminen ja oikea-aikainen lähtö sekä oikea tapa saapua pesälle merkitsevät varsin paljon pesäpalloilijan etenemistapahtumassa. Kärkkymisen perustana on tehokas jalkatyö. Valmius lähteä nopeasti etenemissuuntaan. Kärkkymisen jalkatyö on erilainen ykköspesältä kuin kakkospesältä. Ykköspesältä kärkkyminen on sivuttaiskärkkymistä. Katse ja rintamasuunta lukkariin. Kakkospesältä kärkkyminen tapahtuu sivuttaisena tai siten, että rintamasuunta on etenemissuuntaan. Katse on aina siellä, missä pallo liikkuu. Kiihdytyksessä kiinnitetään erityinen huomio rentouteen ja suoraviivaiseen suoritukseen. Koko kiihdytys- ja etenemisvaihe on hyvin paljon pikajuoksunomaista toimintaa. Rentous ja suoraviivaiset liikeradat nopeuttavat suoritusta. Pesälle tulo juosten tapahtuu loppuun asti täysillä. Viimeinen askel astutaan pesärajalle. Juoksuvaiheen jälkeen tapahtuu mahdollisimman nopea vauhdin pysäyttäminen ja siirtyminen jatkosuoritukseen. Syöksyminen pesälle on näyttävä ja vauhdikas suoritus. Syöksy tapahtuu suoraan juoksun jatkeena vauhdin hiljentymättä. Kädet ja rintakehä vaimentavat iskua. Kädet koskettavat maata noin puoli metriä ennen pesää. Syöksymisen jälkeen liikutaan ketterästi jatkosuoritusvalmiuteen. Pesäpallo on taktisesti miellyttävä ja haastava peli. Jokaisella pelaajalla on mahdollisuus pelin kestäessä suunnitella omia ratkaisuvaihtoehtojaan. Pelin johtaja johtaa pesäpaloottelua ja sen merkkipeliä, niin sanottua merkkiviuhkaa käyttäen. Merkkiviuhka viestittää ennalta sovittujen merkkien välityksellä lyöjälle ja etenijöille, milloin etenijää vaihdetaan pesältä toiselle. Pesäpallopelissä on muutamia erikoistilanteita, joita seuraavassa selvitämme. Pesäpallokielellä puhutaan 0, 1, 2 ja 3 tilanteista. Ulkokentällä olevat pelaajat sijoittuvat kunkin tilanteen vaatimalla tavalla, ja sisäpelaajilla puolestaan on erilaisia lyöntejä ratkaista edellä mainitut tilanteet sisäpelaajien eduksi. Tilannenimitykset, samoin kuin ulkopelaajien sijoittuminen, tapahtuvat aina niin sanotun kärkietenijän mukaan. Huomioiden myös lyöjän ominaisuudet. Ulkokentän pelaajat ovat lukkari, sieppari, ykkösvahti, kakkosvahti, kolmosvahti, kakkospolttaja, kolmospolttaja, kakkoskoppari ja kolmoskoppari. Nolla tilanteeksi kutsutaan tilannetta, jossa pesillä ei ole etenijöitä.
Ulkopelaajat sijoittuvat siten, että polttolinja on miehitetty mahdollisimman tiiviiksi. Ulkokentän pelaajat koettavat estää lyöjää pääsemästä etenemään. Tavoitteena torjua lähinnä etukentälle ja polttolinjaan suuntautuneet lyönnit. Sisäpelaaja puolestaan käyttää sellaisia lyöntejä, jotka mahdollistavat hänen pääsynsä ykköselle. Pomppo. Ohituslyönnit, polttolinjan ylityslyönnit, näpäykset ja varsilyönnit. Lyöntien valintaan vaikuttaa ratkaisevasti lyöjän nopeus. Ykköstilanteessa on etenijä ykköspesällä. Pelin johtaja ja lyöjä ovat sopineet tähän tilanteeseen parhaiten soveltuvan lyönnin, ja pelin johtaja viestittää kyseessä olevan lyönnin etenijälle ja koko muulle joukkueelle viuhkansa avulla. Etukentän pelaajat, siis ykkösvahti ja sieppari, siirtyvät suhteellisen lähelle torjuakseen näpäyslyöntejä. Muu ulkokenttä sijoittuu siten, että sisäpelaaja painostetaan lyömään siihen suuntaan, mihin etenijä on juoksemassa. Pesävahti ja polttaja sopivat keskenään varmistuksista. Lyöjän käyttämiä lyöntejä ovat pääasiassa pomppo, ohituslyönnit, näpäykset ja varsilyönnit. On muistettava, että vaihtotilanteet ovat otollisia läpilyöntiyrityksille. Kakkostilanteessa on kärkietenijä kakkospesällä. Etukentän pelaajat sijoittuvat päinvastaiseen järjestykseen kuin edellisessä tilanteessa, samoin muu ulkokenttä. Pelin johtaja, lyöjä ja etenijä toimivat kuten edellisessä tilanteessa. Merkki määrittelee, koska etenijä siirretään kolmoselle. Lyöjän käyttämiä lyöntejä ovat erilaiset näpäykset, ohitukset, pomppo ja varsilyönnit. Kolmostilanteessa kärkietenijä on kolmospesällä. Ulkopelaajat sijoittuvat siten, että takakenttä on hyvin miehitetty. Tehtävänä on estää vastapuolen juoksun syntyminen lähinnä kovilla lyönneillä. Sisäpelaajat puolestaan koettavat lyödä sellaisia lyöntejä, joilla on mahdollisuus tuoda juoksu. Käytettyjä ovat muun muassa polttolinjan ylityslyönnit, kovat ohituslyönnit, tai yllättävät näpäykset ja varsilyönnit. Pesäpallo on suosittu peli kouluissa keväisin. Jo ala-asteelta lähtien pesäpalloilun osatekijöistä voi nauttia pieniin harjoitteiden, yksinkertaisten pelien ja leikkien tai vaikkapa pitskun uuden koulupelin merkeissä. Varsinaisen pesäpallopelin opetteluun ei ole mitään kiirettä. Tutustu välineisiin, heittele, ota kiinni, juokse ja lyö kaverittisi kanssa. Pelaa pelejä ja taitojen kasvaessa siirry vaativimpiin tehtäviin. Hyvä Suomi-kampanjassa mukana ollen löydät varmasti oikean tapasi liikkua niin koulussa kuin vapaa-aikanasikin. Pesäpalloilusta on mahdollista saada eniten irti silloin, kun sitä harrastetaan asianmukaisin välinein
Jokaiselle ikäryhmälle tai luokka-asteelle kannattaa valita juuri sille sopivat välineet. Ala-asteelle mailat, pallot ja räpylät, jotka ovat kevyitä ja oikein mitoitettuja. Yläasteella ja lukiossa puolestaan jo niitä, mitä sarjapeleissäkin käytetään. Oikeat välineet ovat myös turvallisuuden kannalta välttämättömiä. Kesän ehdoton huipputapahtuma on pesäpallon itälänsi viikonloppu Olympiastadionilla. Monen oppilaan tavoitesäästämisen kohteena se on tänäkin kesänä. Itälänsi otteluissa on mahdollista nähdä alan huippusuoritukset, pääosissa monia niitä, joita edellä nähtiin. Osuuspankki on ollut mukana monen nuoren tavoitteiden toteutumisessa. Yhtenä niistä viihtyisä ja mukava itälänsi viikonloppu. Monipuolista liikuntaa kannattaa harrastaa mahdollisimman nuorista lähtien. Asianmukaiset varusteet ovat liikunnan harrastamiselle välttämättömiä mukavuuden ja oikeiden suoritusten oppimisen kannalta. Samat varusteet ovat käyttökelpoisia niin koulussa kuin vapaa-aikanakin. Valitessasi välineitä, ota yhteys asiantunteviin henkilöihin, opettajiisi, välinemyyjiin, valmentajiin ja niin edelleen. He tietävät, millaisia tarvikkeita juuri sinä tarvitset harrastuksiisi. City Sokos, tavaratalojen urheiluosastoilla kautta Suomen, löydät niin talvi- kuin kesäharrastuksiisi sopivia varusteita ja välineitä. Hiihdä, laskettele, palloille, voimistele, retkeille tai mitä harrastatkin, City Sokoksesta löytyy ratkaisu varusteongelmiisi. Ota yhteys, liiku ja nauti.